Päivää kaikille, Sopeura taas täällä ja mä aion tehdä sarjaa, minkä nimi on MV2 Random Class Generator Peuran tyyliin. Niin. Ja tässä tänään on vuorossa klassi. Mä otan 4. Tää on tyhjä internetin alkuklassi. Otetaan. Niin. Tuommoista. Niin. Se on A37 silu. Tällä ei varmaan ole väliä. None. Tohon modelli FMJ equipmentti fragi ja smoket. No, niin. Sledukka Stop Power ja Last Stand. Stiltti Emppi ja Kare. Asia kunnossa. Mikä sen oli? Odotas. Stiltti on tossa. Mä käyn tässä puhelimessa, mikä on tossa näytön alla. Emppi tossa. Ja Kare. Mikähän tässäkin tulee? Mä pelaan aina yhden pelin sillä. Teenkö mä väärin? Ei. Katoinpa. Se on ihan AC-kare. Mitä helvettiä? Mä oon ihan sekasin tänään. Niin, onko pelimuodolla mitään väliä? Ihan sama. Mennään Ground Warrior, koska se on mukava. Ja joo. Tää on tämmönen sarja ihan vaan koska haluan niin. Ja sipsi on hyvää. Nam. En syö sitten koko kommentari, jos nyt vertais alussa. Heti löysi. Domination. Capture the objectives. Tätä on keskeinen peli. Tirando uma granada de luz. Missä modeli on? Care package on the way. Securing A. UAV online. Oho. Losing C. A secure. Losing Charlie. Tuolla pitää Enemy olla. Harriers incoming. Securing B. All positions locked down. Hold your positions. We lost C. Käy se näinkin. We're losing this fight. Voi vittu. Losing B. Losing B. Losing Bravo. Hei. AK on. Se vappasi vaan vain. Enemy UAV online. Painaa R, kun nää näppäimet ei oo vielä niin tuttu. Aha. Enemy Harriers incoming. Tosiaan mun saa sitten mun saa pyytää kaveriksi tiimissä.
Nimi on Suomi-peura. Löytää... Ai niin jo. Nämäkin. Tässä mitään vetänyt. Tässä Xboxilla vaan nuken tästä. Ahaa. Näin teutetaan. Mä olin tossa ja mä tippuin pudotukseen. Joo. Securing Bravo. Toi. Securing Bravo. Pum. Tosiaan mulla on Forgettavanikin, mutta mä en sitä niin hirveästi käytä, koska itse tykkään pelata kyllä näitä. Ja no on tässä tullut vähän pelattavalla. Charlie secure. Käys noinkin. Enemy care package incoming. Losing aim. Joo. Just tätä mun tuli. 8 tappoa, 5 kuolemaa. Tää on kyllä keskeneräinen pelikin, että... Tää on vissi joku clan-matsikin vie, että... Muista saa kyllä tuo alas. Koska täällä oli näin paljon Storm-jätkiä, niin tää on varmaan joku klaanipeli. Niin. Jee. Tosiaan tässä oli tämä peli, että kiitos ja moro.